Moi! Mä oon Halo Helsinki -yhtyeen Elli ja mä oon nyt mukana Menaisten mielikuvaleikissä. Huhtikuu. Kaura. En tosiaan tiedä miksi. Mä tulen jotenkin mieleen kaura. Joo. Talvivaara. Tuli mieleen noin... Mitä tarhas joutui laittamaan ne hirveät kuravaatteet päälle. Semmoiset talvipuu päälle vielä ne kuravaatteet, missä on ne hirveät jutut. Ne tuli mieleen. Hiilihydraatti. Sähköauto. Spotify. Vapaus. Sen tulee se mahdollisuus. Voi valita oikeastaan ihan mitä musaa vaan. Ei tarvii koko ajan venksata vaihtamaan CD:tä, että sieltä voi kyllä. Se on ihan kätevää, varsinkin keikkamatkoilla. Mä lainasin just mun kaverin tai kuskin Spotifyta, se oli hyvä. Anna Eriksson. Mielipiteet. Annalta on tullut paljon mielipidekirjoituksia. Musaa bisnekseen liittyen. 90-luku. Bulahatut. Mulla on bulahattu. Skumppa. Oi, puisto, kesä. Ja kaikki ihanat poistoistumiset. Ikärasismi. Linnanmäki. Se on inhottavaa, just että ei mukaan aikuisena voisi mennä ylipäätään Linnanmäelle. Mä ymmärrän, että jännittää enemmän, mutta silti se on ärsyttävää, että mukaan ei voisi mennä. Omistusasunto. Parveke. Zumba. Ei. Semmoinen. Olisi kiva koittaa, mutta se kuulostaa jotenkin tosi rankalta. Helsinki. Rakas paikka. Hip-hop. Tanssi. Hip-hop-tanssi on tosi jees. Ja mä oon nyt mukana me naisten mielikuvitusleikissä. Eiks niin? Ai niin, mielikuva. Joo. Joo. Ei sillä ole niin väliä. Joo. Kuitenkin.